Pionit puhkeamassa kukkaa. Kesäkuun viimeinen päivä 2025. Eilen kesäkuun toiseksi viimeisenä päivänä puhkesi tällaiset takapihan auringossa olevat keisarinkruunut täällä pionien joukossa osa jo kukkaa. Mutta kuten sanottu, niin illan virkku, aamun torkku ja toisinpäin. Tässä sanotaan niin vuosi vuodelta pionien kasvusto vahvistuu noin yli 1,5 metrisiä. Siinä on tillipionit tehneet kukintansa ja varmistaa siementä, mutta kyllä tämä on aika vankkaa, tukevaa. Täällä on joku tämmöinen, että tässä on ollut sadetta kesäkuussa vähän turhankin paljon ja lämpötila +13, +15 ja vettä tullut, niin täällä on tämmöisiä muutama kappale ollut täällä joukossa. Täytyy tuosta leikata pois. Täytyy googlata, että mikä tämä, onko tämä vaan kosteudesta, että ei täällä oikein myrkyllinen tämä pioni on, että ei tänne oikein mitään tule, että nämä on sitten jotain puista tulleita roskia, mitä täällä on. Kosteus on ymmärtääkseni ja juurista homehtuminen just siinä yhteydessä se vaarallisin ongelma, että tuohon pistin yhden kukinnon, joka oli tuosta muutama sentti kukinnosta altapäin, joka on hometulleen tuonne pensasmustikoiden sekaan. Ja niitähän riittää yli 20 puskaa. Katsellaan, ihaillaan kesäkuun viimeinen päivä menossa kohopenkeissä. Niin kuin näkyy, niin korkeutta on päälle polven korkeuden reunuksilla ja tämä on niin kuin vajonnut pikkuhiljaa. Tämä oli napaan asti suunnilleen nämä korkeudet ja maa vajoo, kun se tiivistyy ja sen takia ei kannata ujostella, kun tekee kunnon kohopenkkiä, niin sen jälkeen pääsee nauttimaan kukkaloistosta ja pensasmustikoiden runsaudesta. Ja näitä rakennelmia voi sitten joka vuosina vähän ehostaa tai muuttaa, mikä sitten milloinkin on sopivaa. Ollaan yhteyksissä Pihapuutarhuri Tampereelta, talonmiespalvelu@gmail.com. Nautitaan kesän viimeisestä päivästä ja siirrytään toivottavasti aurinkoisempaan kesäkuuhun. Se on moro. Käteisellä edetään kohteissa pihapuiden pensasaitojen leikkauksissa ja maanmuokkauksissa puutarhajyrsimällä. Se on moro.